5, 4, 3, 2, 1. Ja sit mentiin. Oho! Ei mitään hätä. Tulee hyvä pito tuolta urasta. Ja lähteeköhän nypyn jälkeen sitten vasemmalle. Joo. Ja heti perään oikealle. No. Ja vasemmalle. Ja tuo oikealle. Ja vasemmalle. Ja oikeaa. Oho. Oi, ja vasenta. Ja sitten suoran päästä oikealle. Ja vasemmalle. Ja älä leikkaa oikein. Ui. Ja vasemmalle. Ja vasenta. Ja oikealle. Ja suoran päästä vasemmalle. Ja vasenta. Vitsi. Ja oikee. On niin liukasta, ei uskalla. Ja oikealle. Oikealle. Ja älä leikkaa vasemmalle. Ja oikealle. Ja vasemmalle perään. Ja sitten vasemmalle. Ei kun oikealle. Niin, joo, sori. Ja vasemmalle. Ja oikealle. Siinä oli runkipaikka. Juu, niin näkyy olevan. Ja sitten oikeeta. Ja vasenta. Mikä meiltä lenti? Joku lähti tuolta keulasta. Lähtikö? Tai en mä tiedä. Okei. Osaat mä näin väärin. No. Oho, tämähän on yllättävän kireäkäs. Joo, ja oikealle tuolta. Ja oikeeta. Ja ylämäkeen oikee. Ja lähtisiköhän vasemmalle. Ja vasenta. Ja vasemmalle. Ja oikee. Ja oikee. Ja sitten vasemmalle. Ja oikealle heti perään. Ja vasemmalle. Ja oikeeta. Ja sitten ennakko oikee. Ja arvotetaan. Näytetään vähän mallia. Noin. Hieno. Ja sitten vasemmalle. Oho. Mihin sä luulit lähteväs?
vasenta menee aika pitkälle. Joo. Ja vasemmalle. Kun ei vesiliirtoa tulis. Jep. Mitäs täällä? En tiedä yhtään kun ei näe. Joo. Oikee vasen. Ja oikee. Ja vasemmalle. Ja sit vasenta. Ja vasemmalle ja sit heti perään oikeaan. Oikein valtion merkki. Niin näköjään. Ja vasemmalle. Ui. Onko vähän kireempi? Joo. No. Ja oikein. Hui mikä liiru. Oho. Ja sitten vasenta. Tää ei näe mihin menee. Oho. Ja Tää oikein. menis kirrattu vielä. Ja oikein. Ja sitten oikein vasenne. Ui. Ja vasenta. Paljon tultu. 11. Niin, no nyt toki maali. Niin joo. Ois tässä millainen? Ei ollut mitään. Voi yksi. Jot pysäytä kello. No en mä tiedä, nyt se rupesi maistuu vähän enemmän, mutta on tossa nyt niinku sellaisia paikkoja, että jos ei tarvitsis euroja miettiä, niin Kyllä. vois mennä nostamattakin, mutta ei viitti perse. Hienostihan se tuli, ei mitään. No ei ne ainakaan kiinni aja. Ai,